Työikäisen kotoutumista edistävät palvelut Jokaisen maahanmuuttajan lähtökohta kotoutumiseen on erilainen. Osa saapuu maahan korkeasti koulutettuina, osa luku- ja kirjoitustaidottomina. Kotoutumislaissa on määritelty palveluita kaikkien työikäisten maahanmuuttajien kotoutumisen edistämiseksi. Tällaisia ovat muun muassa alkukartoitus, kotoutumissuunnitelma, kotoutumiskoulutus ja erilaiset koulutukset luku- ja kirjoitustaidottomille. Alkukartoituksessa selvitetään asiakkaan osaaminen, kielitaito ja aikaisempi työkokemus. Tämän jälkeen tehdään alustava arvio maahanmuuttajan tarvitsemista kotoutumispalveluista. Kotoutumissuunnitelma on konkreettinen suunnitelma maahanmuuttajan yksilöllisiin tarpeisiin perustuvista kotoutumista edistävistä palveluista. Se on työkalu sekä asiakkaalle että viranomaiselle ja sitä päivitetään tarpeen vaatiessa. Kotoutumiskoulutus toteutetaan pääsääntöisesti työvoimakoulutuksena. Koulutuksessa opiskellaan suomen tai ruotsin kieltä sekä tutustutaan työelämään ja suomalaiseen yhteiskuntaan. Tavoitteena on, että koulutuksen tuloksena kotoutuja työllistyy tai pääsee jatkokoulutukseen. Kotoutuja voi kotoutumissuunnitelmansa mukaisesti osallistua myös ammatilliseen koulutukseen tai omaehtoisiin opintoihin, kuten aikuisten perusopetukseen. Kotoutujan käytettävissä ovat myös muut työllistymistä ja kotoutumista edistävät palvelut. Kotouttamistyö on monialaista yhteistyötä, se jakautuu työ- ja elinkeinotoimiston, kunnan, järjestöjen, oppilaitosten ja yhteisöjen kesken. Et siis ole yksin ohjaamassa asiakasta, vaan kokonaisuudessa jokaisella on oma roolinsa. Jos et tiedä oikeaa yhteistyötahoa, kysy ja ota selvää.